Okei. Tuo on tuo paikka. Mikäs teillä on? Jaa. Tää oli vaan tämä. Okei. Mä en kyllä nähnyt sitä mitään hemmetin laddereita äsken. Onks toi se Rogue-signaali? Selvä. Ei muuta kuin sinne. Auto repair shoppii. Täällä on jossain bileet käynnissä. Täällä sisällä nimittäin. Jaa! Nonni! Ai! Ei vitsi, kun ammuin ohi. Siellä oli semmoset bileet käynnissä. Kyllä. Vähän niinku Half-Life tyyliin, tiedätkö? Kaikki pitää piilottaa jonnekin tämmöseen pieneen. Kyllä. Sekin on hyvä esimerkki. Desuexe. Paljonhan se on geeliä kyllä, mutta paljon sillä on vihujakin. Mä en tiedä, onko toi nyt ihan... No, se vähän riippuu. Se vähän riippuu ja roikkuu. Kyllähän toi nyt tietysti geeliä maistuu. Aikuis jotain vettä. Siellä ne hakkaa toisiaan. Saatana Matti, kun tapoit minun koirani. Mä päästin ne kaikki valloille. Vittu! Ei olisi pitänyt ampua, kun ei ollut varmaa, että onko se paikalla vai ei. Vähän tota semmosia kulmia, että en välttämättä osu, kun ne liikkuu eteenpäin. Sitten kaikki menee ton, voi vitsi. Ne menee just sinne, minne mä olin menossa. Oliko tää nyt hyvä paikka sitten tehdä ollenkaan? That's down. Ihan E-tä painamalla vähän. No siitä hypätään tolleen vaikka sitten, koska miksi ei. Kyllähän Sebastian pystyy tässä ilmassakin kävelemään tässä pelissä. Että ei se ole koskaan ollut ongelma. Itseasiassa tykkään tästä harppuunkanista. Oliko täällä mitään? No oli se jotain sentään. No, shotgun sellit ihan jees. Tuo medical pack nyt vähän. Nih. Mitchell and Sons Construction. Tää on paska puolessa, sen puolelle, että me päästin noin kauhean läjän porukkaa nyt ulos.
Jos mun hyvin olla tuon sisällä vaan runkuttamassa toisiaan. Elä sinne mene. Noni. Se ei oo mitään. Ai! Au vitsi! Au! Harppuna kyljessä. Mikä tää on? En tiedä. Olla aivokapasiteettia tajuta mitä tapahtui. Jos mä ammun sitä pistoa, eihän kukaan kuule. Kuulis kuka? Joo, siitä hypättiin tolleen alas ja... Sitten meni just tonne sisään, tää on ihan persistä. Niitä on kaksi jäljellä, eikö? Kato, mä oon täällä, hei jätkä! I'm here! Can you see it? Niin, blaa! Tuu tänne näin! Tänne puolelle. Jaa, siinä ainakin tulee. Ui, saatana! Se on kirves. Harmi kun voi kerätä sitä. Nyt oli laskussani jotain vikaa. Miten se heiluu? Eikä! Ei sillä! Fuck! Niin justiin. Vitsi kun heiluu. Se oli eri tyyppi vielä, come on. Ja sit nää muut lähti menee, kato. Niin, mitä on tapahtunut? Teidän päässä on muutama reikä. Ja sama, iske! Noin, tuplat siitä. Aivan täysi vahinko. Aivan täysi vahinko. Käytetään toi medipäkki suoraan, ehkä se... Oh yeah, feels good man. No ainakin mä sain geeliä siitä, mä kyllä käytin ihan helvetisti kaikki kuteja sun muuta. Suomi menee kiinni. Aha. Miksi se ei menis kiinni? Miksi se ei menis kiinni? Täältä on yksi fyyssi. Kato, tossa on semmonen juddu. Mä oon sisällä tuolla. Weapon parts. Supply cache under here. I gotta get down there. Oh my god, supply cache? A new signal. James, where the fuck are you? Get your ass to the visitor center. You're never gonna believe. Visitor center it is. All right. Mitäs tää tekee? Pitääks nää kaikki saa syttymään vai? Mitäs monta tosta tuli? 4. God.
Se on semmoinen Banshee, no niin. Hienoa. Naksuttaja Banshee. Näin kuolen muuten yhdestä backstabista. Meille pitää tehdä jotain muuta. Ja nää oikeesti ryssii päälle sitten. Ei oo hauskaa ollenkaan. Kyllä se rauhoittuu vähän ajan päästä koko ajan. Pitäisikö käyttää vaan sotkania tähän, koska tää on niin mulkku muija kuin voi olla. Sitten se lopetti taas jahtaamisen. Kaikki oli hyvin. Mitsi? Väärä suunta senkin typerä Banshee. Ei se nyt toisestakaan varmaan kuole, jos minä tunken puukon sen naamaa. Kuoli. Nice. Ai. Hienoa juttua. Hienoa duunia. Hienoa juttua. Kaikki on juttua. Se tuli täältä. Sielläkin oli yksi medical syringe. Missäkään se toinen osa siihen hemmetin sniper rifle oikein on? Taas tonne merkki. Enhän mä täälläkään oo käynny. En. Kun noi hemmetin jumpit vaan hyppi tosta yli. Mutta minä siihen en pysty, koska olen vain Sebastian. Sebastian. Eihän täällä ole pääpaikkaa. Pidä hauskaa saunassa. Huomasinpa juuri, että noi sniper rifle partit muuten näkyy ihan tuossa kartassakin. Että I'm a fucking dumbass. Tää herää henkiä tää kaveri. Mä pitää iskeä sitä kerran. Ja nyt tuolla on bileet, okei. Okay. No ei herätetä. Mikä siellä oikee? Joku supermonsteri momme. What a fag. Wait, what? Näkikö se mut? Oi se... Noni. Ihan niin kuin arvasinkin. Kutsuu muita vaan.
Jesus Christ. No, tiedän ainakin mitä ne tekee tästä lähe. Huutaa ja kirkuu. Okei. Eikö se sitten melkein parempi ampuu nyt vatsaa, jos ne kerran tolleen stomppautuu? Stomppautuu, kun puskeutuu maahan. Eikö se ole melkein parempi, että ampuu niitä vattaa, että ne kaatuu ja sen jälkeen sitten menee vaan lähelle ja potkaisee vattaa. Mieluummin kuin että mä ampuisin niitä päähän 2 vai 3 kertaa. Tuli vaan toi. Okay. Jaa, kysymyksiä on vaikea vastata. Siellä on edelleen se hässintä menossa tuolla. No voi saata, niin sitä pitänyt painaa. Jossain navetassa, mikä onkaan, autotalli. Ja onko se partti just siellä vai? No on tietenkin. On. No entäs mä avaan tämän tästä? Olihan tullut aika hienosti pelattu kyllä, että vaikka vahingossa pelasinkin. Sniper rifle parts! Spare parts for maintaining a sniper rifle. If there are sniper rifle parts here, then there must be a sniper rifle somewhere. These parts should fix the broken sniper rifle. Sniper rifle. The rifle is super accurate at long range, thanks to its powerful scope, for when you don't want to get your hands dirty. No mutta... Et sä tehnyt sen jo? Noniin. Se vaan piti ottaa uudestaan toi päälle. Kuule, nyt on semmonen juttu, että mä tarvin ihan pikkusen lisää näitä. Mulla on itse asiassa sniper riflen kutejakin tällä hetkellä. Kadus. Alright. Medical kittiäkin pystyy alkaa tekemään. .225. Mitäs tää sniper riflet käyttää? 100 ja tarvii high gradeja myös. 30 ja 80. Minkälainen zoomi? Okei. Okay. Selvä. 3 kutia, 5 kutia. Meillä on jopa 3 syringen. Kaikki on periaatteessa ihan hyvin tässä vaiheessa peliä. Paitsi että mulla ei ole kuteja paljon. Voiko se niinku ohjata mihin päin potkaisi? Voi. Niin periaatteessa toikin olisi ollut yksi strategia tässä ympärillä. Mä oon vaan kattonut ympäristöä tarkasti. No! Tiedetään sitten seuraavalla kerralla. Tuolla muuten safe house. Mikä tossa on oikein? Se supply cache homma pitää mennä katsoa tietenkin ennen kuin mennään tuonne pääpointtiin, mutta... Ja se toinen puoli verha. Vai olisiko se just sama asia itse asiassa? Se... Kun me katsottiin, että siellä on yksi paikka, mihin ei pääse. Niin pääsisikö oikeasti sitten...
Ehkä ton tehtävän kautta sinne. Täälläkin muuten joku paikka, missä mä oon ollut. Sen hemmetin autopaikan courtyardi. Mihin ne zombit äsken pomppi. Onks tää mitään? I need this worse than you do, pal. Bleh, bleh! Mä niin vihaan tota niitten hyökkäystä, että ne menee vasemmalla tai oikealla kädellä, nojaa eteenpäin ja sitten ne väistää kokonaan. Se on niin perseestä. No. Ei toi mitään haita. Save oli kumminkin tässä lähellä. Se oli kumminkin yksi pihu, että vähän perseestä, että kuolin siihen. Normi tommon zombi. Mut tosiaan ei oo kaukana toi paikka, niin ihan sama. Jännä miten tää peli on muuten teknisesti aika könkkö paikoitelle. Täällä ei oo mitään. Lähinnä tulee just tosta animoinnista. Älä nyt sano, että... Ei, siihen pääsee muutenkin. I need this worse than you do, pal. Sakana jotenkin, vaikka jos mä oon jalkaa, mitä siitä tapahtuu? Nyt se on eri hahmo muuten, näettekö? Eri zombi. Okei, tää nyt pitää oikeesti selvittää, miten tää homma toimii. Mitä se tarkoittaa tuolla A:lla ja D:llä tässä pelissä? Mähän pelin alussa kuolin ihan 100 miljoonaa kertaa siihen, että mä yritin rämpyttää, mutta sulla on oikeesti niin vähän aikaa tehdä mitään siinä. Niin se pääsee syömään sun kaikki heltit pois. Pitääkö mun pitää niitä pohjassa, vai pitääkö mun rämpyttää niitä? Ja jos mun pitää rämpyttää niitä, kuinka helvetin nopeasti mun pitää rämpyttää niitä? Katsotaan. I need this worse than you do, pal. Me rämpytän nyt. Se ei ole kyllä siitä kiinni. Ihmiset ei kumminkaan noin kovaa varmaan pysty rämpyttämään muutenkaan. Yhdellä kädellä. Mä oon äsken käytin nimittäin kahta kättä. Onko sinne joku kirjan prompti, jota pitää painaa sitten vai? Oliko niistä toinen kirjain isompi kuin? En mä kattonut yhtään niin tarkasti. I need this worse than you do, pal. Mä haluan vaan oppia tän asian, tässä ei mitään muuta. Hmm.
Wow. En kerkeä. Perse. Ja sit se antoi meille uuden aseen vai? Voi jumalauda. Just pääsin sanomasta siitä, että me kumminkin saadaan jossain vaiheessa parempi pistoli tähän peliin. Ja mitäs nyt tapahtukaan? No. Ei tietenkään tarkoita siitä, että me olisi pakko sitä käyttää, mutta... Jälleen kerran. Ase, joka... No, ainakin tähtäimen puolesta, niin on paljon parempi. Voi peli, minkä teit. Niin, sulta mä otin sen herbin. Blokki tiellä. Tietysti zoomaakin pidemmälle kuin se toinen. Ei zoomaa. Käyttää kuitenkin samoja kuutteja, tietenkin, koska se handgun. Handgun. Onks tää joku ansa? Hei, handgun ammo pouch. Nice. Tästä valon takaa on piilos. Okei. Okay. Gunpowder. Täällä pitäisi olla cache. Supply cache. Se on pelkkiä pulloja. Pitäisi siitä käyttää vähän enemmän. Kun tää pelikerran niitä tarjoaa noin hurjasti. Something in this house with me. I can't see it, but I sense its presence. I don't think I want to see it. I can hear those horrible things outside. They're everywhere. I'm afraid to go out there, but I'm afraid to stay in here too. I'm shivering, but it's not from fear. Why did it get so cold all of a sudden? It's freezing. A poltergeist? Tää se uusi Ghostbusters. Is happening.
Sebastian. It's coming for me. I gotta get out of here. Damn, I need a key card. Oops. Mistä me semmonen revitään? Ei yhtään kuumottavaa. Voi ei, tuleeks tänne? Ei. Mene sinne. Fuck. Täysin paniikki iski. Onks tuolla? Juoksen Sebastian! Ei kun käy se keykartti. Did I just imagine that? No. That was... What was that thing? Was that real or all in my mind? Uusi slaidi. Okay. But this is not the cash. No, se on tuo. Semmonen fucking monsteri sieltä. Onko se sama mikä alussa meitä jahtasi? Mitäs postiluotissa on mitään? Et tuli ikinä ajateltua. Joku kuuli mut. Räy. Eiks mä ollut täällä? Mitä siellä tapahtuu oikein? Oi saatana, se on ihan lähellä. Koitetaan ujuttaa se tohon vaikka. Vaikka tohon. Ei tapahdu mitään. Hei! Ei tota, kun pitäis tappaa, mutta... Niin.
Se on geeliä kumminkin, eikö se kannattaa tappaa? En tiedä miten toi toimii, toi ADHD-homma. Oon mie täällä ollu. Tietenkin. No vaan ajatunut tänne jostain! Ui. Sehän tuli ihan puun takaa se. Käyttääks muuten eri kuteja? Vai niinku se on lipas täynnä, niin. Käyttää varmaan samoja sittenkin. Täällä me käytiin, mutta täällä ei näkynyt missään mitään. Aha. Nyt tää aukes. Don't go! Mutta miksi en menisi? Kai mä menen. This work. Him again. Niin. The camera rigged to take a picture of the victim. Huh. Another communicator. Must be Ryan's. Huh. Mobius team members. They might have something useful on them. Unity chip signals. I managed to find location for the rest of the security team. What's left of them anyway? Shotgun cells. Okei. Sitten tuli muutama lisää. Ja sitten tulee joku örkki taas vastaan, eikö niin?
Hele. Se hengissä. No hyvin nää zombit, kun ne oikein älyä kiertää asioita. Huh. Miskä se joskus toimii se backstab ja joskus ei? Keksit eka hukata minut vai? Joo, se taas hukkas minut. Hieno tyyppi. Mulla ei oikein yhtään kutia, että mä en vittis sitäkään. Senkään vertaan ampuu. Vähän paska point. Jep. Blä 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 blä. No ammutaan se sitten. Ihan sama. Ihan sama, vaikka tällä pistoolilla no kun niitä ei olekaan niin tehokkaita kuin sillä toisella. Onks tääkin hengissä? No onhan se. Huono idea, tosi huono idea. Poltti löytyy. Mitään muuta ei. Okei. Kyllä ne voi tolleenkin tappaa. Nyt vaan pitää vähän ujutella. Tää on kyllä niin psykedeellinen peli, että ei mitään järkeä. That was weird. Even for this place. O'Neill's safe house is right there. Might as well give him the bad news about his entourage face to face. Report back to O'Neill. Mennään ekana tekee tää. Not looking so good. Let me help you. Ja mitä toi? 150 weapon partti, no joo. Sit se stelttikyky sieltä temenein. Maksaa 3 000. Sneak kill when the sneak kill icon is displayed. When you are in cover or on a corner, you can perform a sneak kill on an enemy that is around the corner. The enemy must be in the center of the screen of the sneak kill icon to appear. You cannot perform the kill if the enemy is aware of you. Otas toi. Toi. Käytin melkein kaikki tähän näin. Tässä olisi lisää staminaa. Voidaan upata noin loppuun tonne.
Nyt meillä on se sneaky kill, jos me tarvitaan sitä jossain käyttää. Mikäs tää uusi slide on, mikä me saatiin? Moi kisu. You still up, Kidman? No rest for the wicked. What's going on? I can't believe Lily is still alive. The fire. Lily wasn't killed in the fire. You know this now. Tell that to my brain. Tell that to the nightmares I've been having for years. Why did they take her? Out of all the little girls in the world, why mine? I can't answer that, Sebastian. Mobius took Lily long before I joined them. I know you don't believe in coincidences, but maybe you see a pattern because you want to. You know that some crimes just happen. There's no real reason for it. Just the wrong person, at the wrong place, at the wrong time. No. I refuse to believe that. Regardless, the fire is a memory that you need to purge, Sebastian. It wasn't your fault that it happened. And you didn't lose Lily because of it. Try to remember that. Mitä? Thanks, Kitty. Kissa antoi mulle ilmasta geeliä. Aika kisu. Find them? They're dead. But after what I saw, you're better off without them around. They were planning on killing everybody in here. An Alpha 1 emergency, huh? Can't say it's the worst idea I've heard. You're a real piece of work, O'Neill. You know that? I'm just being a realist. You can't save everybody. It's impossible. Mobius made emergency plans for a reason. If they never made this twisted machine, they wouldn't need emergency plans in the first place. Maybe so. But look at what they've done. It's pretty incredible. Still a company man after all this, huh? Hope your loyalty pays off for you in the end. Because right now, it seems like they don't give a shit about you. What do you mean? They sent you in here, didn't they? Sorry, I didn't mean to make you angry. Here. I made some more of these for you. For your troubles. Lisää weapon partteja. Kato, voidaan juoda kahviakin nyt, kun... On kuppi taas vissiin täynnä. Koko pannu. Meille juomista. That feels so good, man. Weapon partteja tuli itse asiassa aika paljon. Lisää firepoweria mun... Shotguni. High grade. Sekin tarvii. No, otetaan sitten harppuunia lisää. Lisää damakea siihen. Joo, pidetään tauko. Tosiaan tänä aikaisemmin tuli jo striimattua tunti, mut peli ei... Tai sitten Twitch ei hyväksynyt sitä, niin pidän tähän tauon ja jatketaan toivottavasti huomenna lisää. Mulla on vapaa, eihän ole. Tai sitten on, mä en tiedä vielä, katsotaan. Huomenna kumminkin jatketaan siitä huolimatta, oli tai ei. Se on moro.